11 Moskovan esikaupunki. Mission hänen kanssa. Ja hän teki remontin, sanotaan, että... Mitähän nämä mahtaa olla? Hei, sipulikirkolle mennään ja niikivät Suomen värit tos yhdessä sipulissa. Oli vähän vastavalo. Kuva luvasta, mutta kyllähän täältä näkyy. Lissukin kattelee, suu auki. Светилайна Лефорт, Франс Франсуа Лефорт, Ситек Оли Брюс, Яков Брюс, Хенули Скотланди Лайстен, Кунин Гайден Ялькеляйна, Я Брюс Оли Астрономия, Кемисти, Я их писал Тулева, это Хенон Нолта. Я Йохтая на Ольга Самотимусова. Löysin ystäväni. Siinä tulee laula vaan. Kuljit kerran hetken vierelläin. Kuljin yön tummo vaan valot kertoilusta. Da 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 da. On paljon kerrostaloja. Kyllä on valo poikki. Ollaan just lähetty Moskovasta. On aika monen tunnin. Oh, Moskovan palot, tämmönen nätti laulu, mutta en tietysti sanoi osa. Me eletään nyt Kannelijärvi. Tää on Kannelijärvi. Se on kyllä vielä Viipurista jossain etäällä. Vaan näytetään, että tappelupaikkoja tulee mieleen. Kannelijärvi. Vastaisku. Aika paljon ratoja tässä Kannelijärven. Kannelijärven asema. Siihen se pysähtyy. Tää on Viipurin asema, juu. Kierros alkaa päättyä. Tää on Vainikkala.
Sitten lähdettiin Vainikkalasta sitten Kouvolaan. Retki alkaa olla lopullaan. Vainikkalasta Kouvolaan päin näitä tällaista kuvaa. Kyllä tässä on jotain, tää on jotain Vainikkalan Nuijamaa. Akselilla näitä kauniita mökkijärviä ja lampia. Se ollaan Haminassa sitten. Moskovan retki on päätöksessä kohta. Talouslehti Financial Times on julkaissut 5-sivuisen erikoisraportin Suomesta. No nyt. Raportissa suomalaisia kuvataan rikkaiksi, onnellisiksi ja hyviksi taloudenpidossa. Lehti muistuttaa, että Suomi on harvoja maita, jotka ovat säilyttäneet 3A:n luottoluokituksensa. Suomen suurimmiksi haasteiksi lehti nimeää väestön ikääntymisen ja kasvavat sosiaali- ja terveysmenot. Ei uskalla, se on kato kova paikka. Eikä siritä, hiljaa on. Missäs emot on? Emot on hälyttämättä. Muilla on ihan pimeitä siellä, kun oot siinä luukun. Harpataan. No, ne on avajaiset. Mutta tota niin, ei mitään huomioita, että meidän tässä sitten lähellä. Ja tuonne mökille itse. Ei tarvii sähköä, ei mitään, sen kun ajelis ympäri. Joka se on oma reilis. Joka tuu tolle miehelle. Aika komea peli. Vaarik tekis tollasen vai? Niin. Tässä ollaan nyt täällä repovedellä ja tässä plussilla mennään tuosta yli ja loppumatka. Hyvä, hyvä! Bussille. Taputuksia otetaan. Valtaisin aplomin saattamun. Ihan yksin tekee. Ihan yksin. On niin kova vauhti, että sitä ei saa enää pysäytyä. Lauta on toisella rannalla, jaha. Ehkä siis montas tähän sitten mahtuu? Montas täällä suosia? Kymmenkunta. Kyllä siihen kymmenkunta. Kyllä on tuolla tänne se meidän pitää. Pitää tätä näin päin. Niinpä, sitä minä joo, että joo. Se on niinku vetämistä. No niin, kattilan kannet jo kilisee. Aamukahvia keitetään ja tulta. Tuli räiskyen noilevi puuta. Kato, minulla on 399 minuuttia tässä vielä. Tämä on sellainen rauhallinen paikka. Tässä ei paljon lippulia. Tyytä myrskyn edelleen.